No okei, eli siinä oli jaksonautuksia pieni MTV Grips-versio tästä mun talosta, ja jokos nyt vaikka voitaisiin kunnolla aloitella tämä episodi. Mä lupasin, että mä en enää tätä rakenna, että suoraan saatte nähdä sitten tän mikä talo onkaan. No okei, mä vähän rakennan vielä, mä fiksaan nää portaat, kun vähän mua rasitti. Niinku näin. Pistää tollanen tuohon, tollanen tuohon. Oho. Nyt tuli vähän liikaa. Ihan sama. Tää nyt kaikki saada käytetty. Tää meni hankalaksi. Mitäs me nyt tänne? Tää meni tosi hankalaksi kyllä oikeastaan. Joo. Voi tolleen katot jättää. Mun on pakko tehdä näin. Ja sitten vaan tehdä yksinkertaisesti näin. Oho. No sinänsä tästä tuli ihan hyvä, kun mä saan tohon nyt tortsin, niin se näyttää hieman tyylikkäämmältä. Mutta no niin, nyt se on tarpeeksi. Nyt mä en enää rakentanut. Yö tulee. Voi harmi paikka. Mitäs mä sitten... Ovet kiinni. Onpa hieno näkymä. Muuten mitä dikkaatte mun taulusta? Mä ainakin tykkään sika paljon näistä Duke Nukem taulusta. Sika hienoa. Tein ite. Tää on siis... Pistin kuvan pienemmäksi. En mä nyt voi sanoa, että mä tein ne ite. Kuitenkin. No niin. Voisin lähteä tuon mun alapuolella olevaa kavernia vähän tutkimaan. Miten ylimääräiset roskat tänne näin ja pistän Ironea tulemaan. Ootas. Mä pistän rekordin pois siksi aikaa, kun Ironit tulee. Että PRB. No niin, nyt nää on valmiina nää mun Ironit. Ja kyllä, sieltä tuli heti achievementti pamahti, että acquire hardware tai jotain vastaavaa, en kerran lukee, mutta... Sillä väliä. Nyt mä voisin tehdä itselleni jopa armorit. Mitähän ne tehtiin? Tossa ainakin kengät. Noin. Sitten tehtiin chesti näin. Ja jännittää miltä nää näyttää päältä tää texture pack. Tän texture packin kanssa ja pöksyt taas olla vielä näin. Kyllä. Duke Nukem muuttuu vielä awesomemmaksi. No, nyt se näyttää hienolta. Sitten mä teen itselleni vielä jotain hyödyllistäkin. Kaksi tällaista. Ne sen pois. Ja... Kaksi miakkaa ainakin. Ainakin kaksi nyt. Ja... Tehän nyt kolmaskin, koska miekot on mahtavia. Lapioitakin parisen kappaletta. Jospa niitäkin vaikka kolme. Minkä nyt pois, turhuudet. Oho. Koplastoin tonne. Wooden planks ei mä en hirveästi tarvii tuolla alamaailmassa. Sitten mä heitän kaikki kivityökalut pois. Heitä sitä nyt chestiin. Voisin tähän keskelle heittää turhat tavarat. Nyt oikeestaan mä heitän tänne toiseen chestiin. Tää on vaikka mun materiaali chesti. Tuohon.
tänne kaikki turhuus, mitä mä en, millä mä en tee mitään. Ainakaan tällä hetkellä. Kyllä vielä teen yhden jutun ainakin noista. Stikseen mä tarviin. Heitä nyt Sandykin tänne, kun se tein niin paljon, niin se näyttäisi tyhmältä tuolla toisessa laatikossa. Tiedättekö muuten, mitäs brown woolia tehdä? Se on aika kallista, koska se maksaa choco beans, eli niitä kaakaopapuja. Se on, oliko se nyt maksaa yhden kaakaopavun, niin tulee yksi tota noin brown wooli. Mä nyt löysin jostain ruskeasta lehmästä, ei ruskeasta lehmästä, kun ruskeasta lampaasta noista, että se oli ihan tuurikas, mutta jos haluat tehdä noita ihan ite, niin se maksaa todella paljon, enkä suosittele. Jätänä toi tonne. Sitä varmaan tulee tullaan tarvittamaan. Näin. Koulia mä tarvitsen. Otetaan nyt nää mukaan. Näistä voi rakentaa sit tätä glass alakulmaa. Ironista teen näin. Tehdään toinenkin buketti. Varmuuden varalta. Ruokaa mulle ei hirveesti ei oo, mutta ehkä mä silti selviäisin. Ja sitten tehdään näin. No niin, nyt se on hieno. Joo, tehdään nyt parit torchit tähän alkuun. Toimimatikka mulla vielä hyvä. Eiks meni väärin tietysti. Tähän muutama tarvisi matkaa. Bovi ei oo. No, ehkä mä matkalla löydän. Eli tosiaankin tämän episodin aikeena mulla on sitten mä lähtisin luolastoihin seikkailemaan, joka on suoraan tässä alapuolella. Hämähäkki, mitä sä teet? Sä lennät. Se ei oo yhtään mukavaa. Seikäytet mut ihan järjettömästi. Tykkää tollasesta. Siinä taas sydän pysähty 13 sekunniksi ainakin. Herra skeleton mies, miten kuuluu? Nyt mä näen sut, että se ei säikäyttänyt. Noniin. Oi, hei! Hei! Mitä sä koodaat? Miks tää muka tässä? Lopuvesi. No eipä näyttää oikein mitään muuta. Eipä se mitään, eihän se tarkoita, että meiltä luolat loppuisi kesken, mutta se vaan tarkoitti, että tää luola loppui vähän lyhyen. Mutta se myöskin tarkoittaa sitä, että me ei olla vielä valmiita menemään, koska tuolla oli yksi luola, mutta siinä on hirveä droppi, että mun pitäisi tehdä pari tikapuut tässä. Mennään sitten taloon, niin on, mun pitää hakea ne puut täältä vielä. Mitähän se tarvii? Tikkuja, kun oliko nyt tikuista tehtiin hoa? Joo, oli se. No, kolmet voin tehdä. Tän on 6 kappaletta siis. Tehdään nyt nää blokit. Ja noin. Vielä vähän tilaa, mutta ei saa haittaa. Muutenkin ihan kätsy tehdä näitä tikkuja. Hiiren spämmös liika alkakoon. Noin. Vielä tulee pari stäkkiä. Ja viimeistä viedään. Tulisiko tästä vielä yksi stäkki, mikä jää niin normikäyttöön? Noin. Nää jää niinku tota varten, mitä onkaan. Mä saisin joku 32 kappaletta tehtyä näitä. Tästä tulee just 64 mun laskujen mukaan. Jep. 16, 8. Saisikohan 4 näitä. Kevyesti. Tänne kevyesti ja kevyesti just, mutta silti tulee 4. Ja sit jää vielä näitä
2 jää ylimääräistä. No mä heitän ne inventoriin. Olisinko nyt mä valmis? Heitetään vielä loot tonne. Loot kurkku. No, entä jos mä otan mukaan sieltä? Sut mä kyllä jätän tänne. Voisko tää olla vaikka niinku preparation video, että mä käyn vielä sleijaamassa vähän noita sikoja. Jos mä saisin niiltä lihaa, niin sit mä olisin valmiina niinku tonne. Että voisin 100% varmuudella hypätä sinne kuoppaan. Mä nyt näytän teille vielä. Siellä on ironi, kato heti. Onko täälläkin vielä jotain? Täällä on niinku miljoona dunkeoni, että älkää huoliko, kyllä mulla dunkeoneet täällä löytyy. Varmaan kun yö tulee, niin tää episodi loppuu aika lailla siihen. Löydänkö mä edes possuja täältä? Mä en muuten ikinä kalastanut tässä pelissä just. Tajusin sen vähän aikaa sitten, mutta mun kuulemus on tosi syvältä. Joten en oo varmaan paljastanut paitsi. Lehmiä mä teitä en halua lehmät. Mä haluan possuja. Possut! Missä te olette tarvitsen pekonia? Bacon is good for me. Siinä on possu. Yritit olla piilossa. Sain 2 maukasta. Kato! Tää on ihan yrittää olla piilossa. Nyt löytyi possufarmi. Niin, hyppi vaan ilossa. Kunnes sä kuolet! Huhoho! Lisää possuja! Colorhammer tuli hulluksi possujen määrät. Lisää possuja, lisää! Pakko murhata kaikki sijat koko maailmassa. Kuolkaa possut. Sinä olit ensin ja sinä seuraavaksi. Lisää lihaa, lisää lihaa! Possut, kuolkaa. Paljon mulla lihaa. Vielä tarvitsee lisää lihaa. No en tarvita ihan tarpeeksi. Mä laitin takasin kotiin ja sit mä lähden vähän niinku keittämään näitä lihoja ja boom! Sit mä oon valmiina matkaamaan. Varmaan tossa nyt selitän mun strategian samalla kun mä keittelen lihoja. Keittelen lihaa kun paistan lihaa tietysti. Voin mä keitelläkin niitä heittää tonne veteen. Jos siitä tapahtuisi jotain, mä epäilen, että siitä ei mitään hirveän tieteellistä tapahtuisi. Ja taas mun suuntavaisto on pettänyt mut. Jo tulee. Lehmä! Mikä suunta? No, sitä minäkin. Onneksi mä löysin takaspäin. Mä olisin vielä lähtenyt ehkä tonne päin, mutta onneksi mä näin ton lampaan tuolla puussa. Se pisti mut facepalmamaan ja mä haluun tappaa sen. Mä heti lähti karkuun. Ei täs mitään. Lampaat on myös sen. Onkohan tää niinku 4 caveä? Heti tässä mun basein ympärillä. Tää on latelammas kakkonen, koska latelammas ykkönen jäi tonne mun beissiin. No niin, mä jättelen episodi jää tähän. Ja minä teen näitä possuja sillä välillä, että näemme ensi episodissa.